mie tulin ohjaamaan sen takia, että mie en ollut varma, että mitä alla minun pitäisi lähteä opiskelemaan. Ja sit mie tulin ohjaamaan juttelemaan just siitä, että mikä olisi se hyvä ja mitä kautta sitä kannattaisi lähteä. Sitten kun minulla on koulukiusaamistaustaa itsellä, niin sitten oli vähän semmosia pelkojakin niin kuin siitä, että miten minä sitten tuun pärjäämään. Ohjaamo on sellainen paikka, missä nuoria autetaan löytämään omaa polkunsa periaatteessa koulutuksen ja tämmöisen muun saralla. Että töitä etittää ja koulua etittää ja autetaan vähän kaikessa. Kun itse tulin tänne, niin minä olin ihan hukassa. Minä en tiennyt, kuka minä olen ja mitä minä haluan tehdä. Ja oli semmoinen vähän eksynyt raitteilta. Minullekin on tullut paljon uusia ajatuksia ja koulusta ja että mihin ehkä, tai mikä on se ehkä tuleva ammatti. Niin opettajat auttaa ja ohjaajat auttaa ja niiden kanssa tehdään kaikkea. Käydään niillä tutustumiskäynneillä ja joillekin ne on tosi hyviä. Jotkut saapi niistä ihan uusia ajatuksia. Ja mie tykkään ohjaamon ilmapiiristä tosi paljon. Täällä on rentoa, semmoista rempseetä, iloinen perusmeininki. Et puhepiiri esimerkiksi aamuisin, se on tosi hyvä idea ollut. Se on tosi hyvä, että ihmiset kertoo, millä fiiliksellä on tänään, miten menee, mitä kuuluu. Ja sillä se ilmapiiri säilyy täällä paljon rennompana just. No, ilman tämän koulutus, en minä tiedä mitä tekisin. Ehkä olisi vain siis treeneissä tai kotona, mutta eli niin, siis tylsä, jos ei olisi avoin ammattiopistossa. No, ilman ohjaamoa varmaan olisin vieläkin sille, että en hommas töitä ja enkä opiskelupaikka olisi miettinytkään, että olisi jäänyt ne kaikki miettimättä sitä tai jättämättä. Ohjaamo auttaa sillä tavalla, että se niin kuin antaa sulle sen jonkinlaisen tukiverkoston siihen, että sä et ole ihan niin kuin yksinään tuolla. Sitten se auttaa sinua etsimään näitä koulutusmahdollisuuksia, mikä voisi olla sulle hyvä. Potkii vähän persuksille suoraan sanottuna, että nyt hemmetti jonnekin meitä, että jotain sun pitää tehdä, että et vaan istu kotona ja ryyppää. Se on niin kuin semmoinen tsemppaava tekijä. No, tällä ohjaamossa ollaan saatu paljon apua ja tukea ammatinvalintaan liittyen sekä myös kaikissa arkielämän pienissäkin asioissa. Ja hyvä on myös se, että ohjaamo ei ole vain Joensuun alueella, vaan se ulottuu Kesälahdelta ihan Nurmekseen asti. Mitä ohjelmassa tehdään? No, just mietitään, mikä se on se oma mielenkiinnon kohde ja kartoitetaan niitä niin asioita. Mikä voisi kiinnostaa ja sitten myös ollaan keskusteltu, ainakin minä olen keskustellut minun ohjaajan kanssa minun unelmista. Mikä olisi semmoinen, missä minä voisin kuvitella itteni isona ja sitten sitä kautta lähetty. Kyllä. Kartoittaa niitä ammatteja. Niin, tuommoista. Ja sitten just elämäntilanteita ollaan käyty, että missä elämäntilanteessa niin kuin kukakin on ja mikä on sitten hyväksi. Että mitä apua tarvii vai tarviiko mitään. Ja että
apua saapii ainakin, kun uskaltaa vaan rohkeasti kysyä. Niin. Et se on ollut tosi hyvä, että sitä on saanut, sitä apua. Sitä on aika vaikeasti tarjollankin minun mielestä niin tänä päivänä, että on hyvä, että sitä saa nuoret. Kyllä, ja sitten kun osaava henkilökunta, ne tietää, miten tämä homma rupeaa toimimaan, niin niiden kanssa on mukava tehdä hommia. On. Joo, eli täällä on hirmu mukava porukka, että kaikki tulee toistensa kanssa juttuja. Tai ainakin yleensä on tullut. En sitten tiedä, että onko siinä muilla jotain, mutta minä olen ainakin nähnyt asiaa sillä tavalla, että täällä on hirmu mukavia ihmisiä ja kaikki on niin kuin toistensa kanssa niin kuin kavereita. Joo, minustakin on tosi hyvä ilmapiiri täällä ja me ollaan niin kuin yhtä perhettä oikeastaan täällä. Tuetaan toinen toisiamme ja niin, kyllä. Ja vedettää yhteen hiilleen. Jaksetta. Niin, ainakin kovasti yritetty. Niin. Parasta. No tää ilmapiiri minun mielestä on täällä parasta. Kyllä, ja se, että tää ei ole semmoista pakkopullaa ollut oikeastaan yhtä. Että tää on hirmu rento on meininki. Hommat kun hoidetaan, niin asiat rullaa ja ei tarvitse tuota sitten sen enempiä miettiä eikä muuta. Että rentoa meininkiä, tosi hyvä. Joka päivä on erilainen. Niin, uusia juttuja aina. Joka päivä oppii jotain uutta ja se on mukavaa. Niin, pääsee tekemään uusia asioita ja ottamaan niistä selvää. Ja jos tätä pitäisi verrata tuohon kouluun tuolla ulkopuolella, niin on se ihan erilaista. Siellä ei saa niin paljon tukkeen siihen koulun käyntiin ja se on semmoista pakkopullaa minun mielestä ainakin ja raskasta. Kyllä, sinne pitäisi saada myös tämmöisiä niinku ohjaajia, jotka ohjaisi näitä nuoria. Että vaikka siellä ehkä onkin jonkun näköisiä näitä ihmisiä, jotka osaisi auttaa, mutta niitä ei välttämättä ole tarpeeksi. Nuo koulut, mitkä on esimerkiksi Joensuussa, niin kaikki on aika isoja. Niissä on minun mielestä liian vähän semmoista niinku henkilökuntaa, jotka osaa niinku auttaa ihan niinku täällä ohjelmassa. Täällä on tätä porukkaa, joka osaa auttaa ja hihasta vaan nykäisee, niin silloin alkaa asiat rullaamaan, kun uskaltaa sanoa. Eikä välttämättä tarvii hihasta nykäistä, kun henkilökunta huomaa, että nyt on joku asia huonosti. Minun unelma on ainakin, että mulla on hyvä työpaikka ja tai niin kuin koulutuksen on saanut ja mulla on hyvä työpaikka, missä me viihdyn. Ja mulla olisi ehkä jo niin kuin sitten hankinnassa jo omat talot ja kaikki, että kun jos saisin vakituisen työpaikan. Ja se olisi minun unelma, että mulla olisi hyvä työ ja oma koti ja koulutus. Mulla on kanssa unelmana, että olisi se ammatti ja sitten hyvä työpaikka tietysti. Ja sitten olisi niin kuin hyvä olla, olisi apua saatavilla, jos tulee hätää. Hätää, että sitä sitten olisi tarjolla. Kyllä, just se kanssa, just se apujuttu, että olisi apua, jos tarvii. On olisi hyvä semmoinen niinku perhe kanssa, että niinku saisi apua, jos tarvii. Niinku olisi hyvä tukiverkosto. On se kyllä tälläkin hetkellä, mutta toivon, että vielä silloinkin. Jos ei olisi tätä paikkaa, niin minä en tiedä, mitä minä tekisin. Mie varmaan vieläkin ehtisin sitä minun omaa juttu. Mie olisin varmasti ihan hukassa ilman avointa ammattiopistoa.